aika hyvä kaveri se on. Silloin kun mä olin pieni, niin me vessettiin tosi paljon puuautoja mun vaarinkaan. Raketit on sen takia kivoja mun mielestä, kun ne menee niin lujaa. Ja sit sen jälkeen, kun ne pääsee avaruuteen, niin silloin siellä on hienoja maisemia. Mä haluaisin antaa tämän pupu jollekulle, jolla ei ole yhtään unileluja. Sellaiselle lapselle, jolle ei ole vaaria, jonka kanssa se voi tehdä leluja. Äiti sanoi, että jos mä antaisin tämän raketin eteenpäin, niin mä saisin sitten vielä nopeamman raketin.